Parhaissa sisällöissä mukana DNA TV. Löydä urheilu ja viihde yhdestä paikasta. Kuuntelet Näköradiota, studiossa Anton Vanhamaja ja studion ovat saapuneet vieraaksi stand-up-koomikot Jukka Lindström ja Anna Rimpelä. Tervetuloa Jukka ja tervetuloa Anna. Kiitos. Hienosti yhtä ääne. Hyvä. Viikko sitten Näköradiossa juteltiin urheilusta. Seuraatteko te urheilua? Ei. Aika vähän. Ei kyllä. Mulla meni ainakin olympialaiset ihan ohi. Joo. Niinkö? Juu, en. Et edes leijonien edesottamukseen? En. Ei, okay. Mä oon ihan pihalla. Mä asun siellä Belgiassa, niin en mä edes ollut tämän suomalaisen yleinen laadukkaan urheilutarjonnan piirissä. Niin, kyllä. Tosi jääkiekkohan tulee nykyään TV5. Niin, no, tätäkään mä en tiennyt edes, joo. Joo, okei. Okay. Telkkaria katsotte jonkun verran, oletan, toivon. Mä pyysin teitä suosittelemaan yhtä televisiosarjaa etukäteen. Jukka, mikä on viimeisin hyvä telkkarisarja, mitä oot katsonut? Mä eilen illalla, en ole siis katsonut tätä kokonaan, mutta siis Yle Teemalta tuli tämä Vietnamin sotadokumentti. Ken Burns ja Lynn Novick on tehnyt, onko siinä 9 osaa, jos nyt oikein muistan. Ja älyttömän hieno dokumentti, joka tosiaan niin kuin ajan kanssa pureutuu siihen, että miten Vietnamiin päädyttiin, mikä se Ranskan historia siellä tavallaan oli, ja sitten mennään eteenpäin, ja miten se yhteiskunnallisesti vaikutti Jenkeissä. Ja tosiaan se on Areenassa katsottavissa, ja se on onnistuttu aika hyvin jotenkin hautaamaan, että säkään et Anton vissiin tiennyt, että tämä edes on tarjolla. Mä en tiennyt, että tällaista herkkua on tarjolla. Joo. Kyllä. Mut suosittelen. Hyvä dokkari. Hyvä. Anna. No niin, no mähän lähdin niin kuin komedialinjalle ja nyt musta tuntuu hölmöltä, kun sä tai dokkaria siinä suosittelet, niin mä ajattelin ihan siis mua kiinnostaa, tai siis olen kattonut paljon Jäitä hattuun, Larry Davidin, sekin tulee Teemalta. Joo. mutta niistä, jos olette kattonut, niin suosittelen ehdottomasti niitä aiempia, että nyt musta tuntuu, että kun se erosi siitä vaimosta. Niin hetkonen, tämä oli nyt spoileri. Milloin tämä tapahtuu? Ne on tullut jo kyllä ne jaksot. Okay. Joo. Mutta eikö nyt tullut pitkästä aikaa uusi kausi? Joo, se on siis eronnut. Ja musta tuntuu, että se on, kun ennen se oli niinku ärsyttävä se Larry David, mutta kun siinä oli se vaimo tasapainottamassa sitä niinku ikään kuin normaalina henkilönä siinä näin. Joo. Nyt sitä vaimoa ei ole, niin se on vaan vastenmielinen ja ärsyttävä se Larry. Mä katsoin sen ensimmäisen jakson tuosta ja mä veikkaan, että Anton... Siis koko sarjasta vai? Tästä uusimmasta sarjasta. Joo. Ja tykkäsin siis aiemmista tosi paljon. Joo. Ja mulla tuli kanssa jotenkin, että tämä ei ole niin hauska. Oliko se jotenkin huonommin kirjoitettu vai onko siinä joku tollainen? Vai onko siinä se, mihin mä veikkaan, että Anton tätäkin keskustelua tänään vie, on siis se, että onko tavallaan sehän perustuu siihen niin kuin tavallaan noloihin tilanteisiin joutumiseen, jossa siis tämä Lärin hahmo saattaa sanoa jotain niin kuin poliittisesti hyvin epäkorrektia. Niin tavallaan onko aika mennyt siihen, että sellainen niin kuin ironinen poliittinen epäkorrektiuskaan ei ole enää niin kuin oikeastaan hirveän hauskaa, koska meillä on Trump presidenttinä, joka vetää tosissaan samaa kamaa. Okei, okay, Trump mainittu 4 minuutin kohdalla. Ja huomasin, mä sanoin, että meillä on Trump presidenttinä. Meillä ei, niin, ei ole vielä Trumpia presidenttinä. Siis mun analyysi siitä oli kyllä se vaimon puuttuminen, että jotenkin, että kun se vaimo aina niin kuin, sitä kuunteli kärsivällisesti ja sitten niin jotenkin tavallaan sanoa, että hei, toi on nyt ihan hölmöä. Ja... Niin se vaimohan edustaa siinä niin kuin katsojaa. Niin. Se on se tyyppi, joka on oikeassa ja tasapainoinen ja tietää, että Larry David on idiotti. Niin. Vähän niin kuin, mä oon nyt katsonut Seinfeldia alusta asti. Mä en ole aikanaan katsonut sitä ollenkaan. Tai siis oon katsonut yksittäisiä jaksoja, mutta mä olin 8-vuotias, kun Seinfeld päättyi. Ja silleen ala-asteikäisenä Seinfeld ei ollut mikään hirveän kova juttu. Friendit tuntui kauhean paljon kivemmalta. Mm. Niin siinäkin se, että miten olennainen se Jerry Seinfeldin hahmo on, koska se on se tasapainottava voima. Et sitten George Costanza saa olla se Larry David tyyppi, joka on tosi asenteellinen ja niin kuin ajattelee tosi väärin asioista ja joutuu kiusallisiin tilanteisiin. Jos siinä ei ole Seinfeldia mukana, niin se sarjahan vaan hajoaisi ihan täysin ja siitä tulisi tosi kyyninen ja epämiellyttävä kokemus. Joo. No näin kävi nyt tässä Jäitä hattuun ohjelmassa mun mielestä. Joo. Okei. Okay. Mennään noihin niin kuin hankaliin asioihin vähän myöhemmin, Trumpiin sun muihin, mutta haluaisin eka kuulla teiltä... Haluaisin eka kuulla teiltä molemmilta vähän siitä, että miten te olette päätyneet koomikoiksi. Aloitetaan Jukka vaikka susta. Sä oot työskennellyt Ylellä uutistoimittajana, sä oot juontanut YleX:n etusivuohjelmaa, sit sä oot juontanut noin viikon uutisia viimeiset 3 vuotta, jättäytynyt siitä nyt pois. Milloin stand-up astui sulla kuvioihin? Vuonna 2005. Mä siis mun ehkä se niin kuin tollaisen esiintyvän lainausmerkeissä taiteilijan ura, niin mä oon ammatilta toimittaja ja opiskelin
valtio-oppii Tampereen yliopistossa. Päädyin sitten toimittajaksi Ylelle tuossa 2000-luvun, 2002-2003 aloitin duunit siellä. Ja sitten mä olin tehnyt opiskeluaikana improvisaatioteatteria, josta tykkään edelleenkin, mutta en ole kyllä ehtinyt esiintyä. Tampereen improvisaatioteatterin Snorkelin kanssa tehtiin paljon keikkaa silloin Tampereella. Ja sitten kun mä muutin Helsinkiin duunin perässä, niin mulla loppui se yhteys. Tai se tuli vaikeammaksi päästä esiintyä improa tekemällä. Ja sitten 2005 mä kiinnostuin stand-upista, koska tuli tällainen ohjelma kuin Get Up Stand Up, jossa siis, joka oli ensimmäinen tällainen stand-up-kilpailu Suomessa ja Tosi TV ja tällainen. Ja siellä oli sitten suomalaisia koomikoita, alkavia, silloin aloittelevia koomikoita. Muistatko, ketä siellä esiin? No, mä muistan. Siis mä silloin katsoin, että jos tämä on nyt se suomalaisen stand-upin taso, niin mä oon ainakin hauskempi. Ja siellä oli siis Sami Hedberg, Pirjo Heikkilä, Riku Sottinen, Jape Grönruus, Pete Kosonen, Anita Ahonen varmaan oli ja monia muita. Eli sellaisia niin kuin ihan nyt niin kuin täysin household-nimiä. Ja sitten mä päätin, että mä haluan kokeilla tota. Se ei ollut mua hirveästi kiinnostunut, mä olin enemmän impro-tyyppejä. Ja sitten kesän 2015 mä kattelin kaikkia spessuja ja kävin katsoa suomalaisilla klubeilla. Helsingissä pyöri silloin aika montakin klubia. Ja sit mä kirjoitin ensimmäisen 5-minuuttisen ja buukkasin keikan Mikon kadulla On The Rocks -ravintolassa. Pyöri silloin stand-upilla ja joskus lokamarraskuussa 2015 tein ekan keikan. 2005. Niin. Sanoinko 2015? Sanoin. Okay. Se olisi outoa, jos niin, se olisi silloin. Niin. Muistatko sen ekan setin niin kuin sisällä? Muistatko, millaisia vitsejä sä kerroit? Muistan. Mä nauhoitin sen ja nauhoitan edelleen lähestulkoon kaikki keikat, vaan siltä varalta, että on, voi opiskella, että mikä siinä meni hyvin, mikä meni huonosti, tai jos improvisoi ja syntyy joku hulvattoman hauska, niin saa sen sanamuodon sieltä niin kuin helposti talteen. Ja nauhoitin sen ja mistä mä puhuin? Mä puhuin muun muassa muumeista. Mitä puhuit muumeista? Siis se idea kerro joku vitsi, jonka no kerroit siis, siellä. No okei, mun avausvitsi oli tällainen, kun siis Jussi Ollila, näyttelijä ja improkaveri Tampereelta, sanoi, että sun pitää kommentoida jotenkin sitä, että mä oon niin kuin suomalaista tummempi ja tollainen söpö nappisilmä. Niin sit mulla oli sellainen vitsi, että kun mä oon tällainen söpö nappisilmä, mä olin 26-27 silloin, niin vielä niin kuin sellainen 2 markan Mikko Leppilampi, niin niin että kun mä oon tällainen söpö nappisilmä, niin naiset kiinnostuu. Ja sit kun ne kuulee, että mä en olekaan ulkomaalainen, vaan suomalainen, kiinnostuu vielä enemmän. Ja mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta mulla on sellainen teoria, että mä oon ehkä sellainen niin turvallinen vaihtoehto Turkin matkalle tai jotain. Tämä oli mun niin kuin avausvitsi siinä setissä. Joo. Ei huono. Ei huono. Mm-hmm. Ja tämän kirjoitin siis sen takia, että kaveri sanoi, että sun täytyy niin kuin ottaa se jotenkin se ensimmäinen vaikutelma niin kuin siitä niin kuin veke. Mutta toi vaikuttaa, että sä aloitit silleen aika huipulta suoraan. Toihan oli hauska vitsi. Se oli hauska vitsi. Joo, se eka keikka meni hyvin. Sitten Harri Laakström, koomikko, joka on nyt temmin lopettanut, mikä on harmi, tuli pyytää, että Jukka, voitko tulla tekemään tuon saman setin mun Pacifico-nimiseen baariin Kalliossa pyörittämälle klubille. Tee toi siellä. Menin sinne aivan päin helvettiä, tuoka keikka. No niin, se yleensä meni. Joo. Joo. Okay. Anna, sä oot näyttelijä ennen kaikkea, eikö niin? Niin, no ennen kaikkea nykyään kyllä stand-up-koomikko, joo, että tää on vähän vaihtunut. Sulla on näyttelijän taustaa. Ennen kuin mennään siihen, että miten löysit stand-upin, niin tänään tajusin, että sä oot näytellyt sekä Kotikadussa että Salatuissa elämissä. Niin aattele. mulla ei ole mitään kysymystä noista, mutta mä haluaisin kuulla jotain siitä, että millaista on näytellä Salatuissa elämissä. Sä olit poliisi, eikö niin? Joo. Joo, puhutaan mieluummin sitten Kotikadusta, koska mun mielestä se on, no kyllä me voidaan puhua molemmista, mutta voidaan Kotikadustakin, jos se on. Kotikatu oli mulle semmoinen, kun mä pääsin siihen, siis mä olin haaveillut, että mä haluan Kotikatuun näyttelemään. Ja mä sain siitä, mulla oli tosi hyvä ajoitus, ne just etti jotain, kun mä satuin soittaa sinne, että hei mä haluan tulla. Ja mä sain ensin jonkun semmoisen niinku yhden päivän kuvaukset ja sitten mä soittelin sen jälkeen. Pommit, että hei, mä haluan tulla lisää tekemään. Sitten ne otti mut sinne, mä olin siellä 2 vuotta. Ja se oli niinku kivointa ikinä.
ja Yle on mahtava työnantaja. Mikä siinä oli kivaa? No, jotenkin rahaa. että saa palkkaa. ja kai mä silloin ajattelin jotenkin, että hei, nyt mä breikkaan. En mä ihan breikannut, mutta jotenkin sen jälkeen mä oon ollut ehkä ihmisille semmoinen, että hei, sä oot tosi tutun näköinen. Joo. Eikö sulla ole se story siitä, kun oliko se jossain mainoksessa ja sitten joku oli kirjoittanut jonne, että kuka tämä nainen on, missä olen nähnyt hänet? Oliko se sulla? Siis on tollainen tullut, mutta en mä muista. Joo, ei mennä siihen, mutta mä muistan joku, että mä oon nähnyt jossain netissä, että joku niin kuin päivittelee, että kuka. Niin, kuka on tämä? Ja siis niitä on ja paljon. Sitten, joo. Mä oon nähnyt sut grillimaisterin mainoksessa ainakin. Joo, kyllä. Joo, mainoksia mä oon tehnyt aika paljon. Joo. Joo, sitten salkkarit tuli siinä sitten sen kotikadun jälkeen, mutta siis siellä mä oon ihan vaan käynyt silloin tällöin, että mulla vaan sattuu olemaan tämmöinen poliisirooli, että aina kun he tarvii poliisia, niin I'm there. mutta hänelle ei ole mitään omaa juonta, että se on siellä vaan hoitelemassa. Niin. Okei, okay. Miten sä päädyit stand-upia tekemään, milloin oli ensimmäinen kerta? Ensimmäinen kerta oli 2010 syksyllä, kun mä kuulin, että Pirjo Heikkilä piti naisille stand-up-kurssin. Jukkakin oli itse asiassa siellä opettamassa. Ja siellä sitten me kokoonnuttiin ihan muutaman kerran. Mä en tiennyt lajista mitään. Et en ollut todellakaan kattonut siis varmaan jotain Eddie Izzardia YouTubesta ehkä. Tai ei edes YouTubesta, vaan niitähän sähköpostissa läheteltiin silloin. Klippejä. Niin se on ehkä niin kuin ainoa kosketus siihen. Ja siellä kurssilla oli hirveän kivaa. Sitten se meni hyvin se eka keikka. Ja sitten mulle... Toka keikka. Mä en muista itse asiassa tokasta keikasta, miten se meni, mutta mulla vähän luulen, että se ei mennyt kauhean hyvin. Mutta kuitenkin sillä se hyvä fiilis jäi. Ja sitten moni tuli niinku koomikosta kehumaan ja just tälleen samalla lailla pyytämään, että hei, tuu mun klubille. Ja minähän sitten menin. Muistatko sä sun ensimmäisen vitsin? No, mulla oli joku tällainen, mä en ole ihan varma, oliko se niinku avaus vai millä mä avasin, mutta ainakin oli tällainen, että kun mä olin lukenut Savon Sanomista, että poliisi varoittaa ylihintaisista kalakukoista, niin sit mä vaan sitä jotenkin mietin, että apua, että tuleeko ne niinku kadulla vastaan ja jengeissä vai yksittäin, kantaako ne aseita ja jotain tällaista. Mutta itse asiassa ei siitä ole pitkä, kun mä kerroin ton jutun. Kyllä ne on jäänyt elämään. Oliko teillä alusta asti, missä vaiheessa te tajusitte, että te olette hauskoja? Jukka, sulla heti eka keikka meni tosi hyvin. Oliko heti semmoinen olo, että mä oon tässä tosi hyvä? Mä luulen, että koomikolla se menee niin, että se on sellaista niin kuin jatkuvaa itsevarmuuden ja totaalisen epävarmuuden vaihtelua. Eli mäkin olin lähtenyt siihen hommaan, ajattelin, että mä oon tässä tosi hyvä. Ja sitten eka keikka meni ihan hyvin, mutta kyllä siinä varmaan niin kuin tajusit, jumalautta, että tämä ei ole niin kuin helppoa. Ja se vaihtelee. Ja niin kuin musta tuntuu, että hyvä koomikko ei ehkä koskaan ajattele niin, että mä oon, että tää on ihan 100% niin kuin, että kaikki hallussa. Mä vaan menen tonne ja mä oon tosi hauska. Mutta mulla ei ehkä sellaista yhtä yksittäistä kohtaa ole, että milloin mä olisin niinku miettinyt, että hei, että mä oon tosi hyvä. Ehkä joskus oli sellainen, mä en muista mikä vuosi se on ollut, mutta kun ensin tavallaan komikon ura menee usein niin, että ensin saat tehdä niitä 5 minuutin spotteja. Ja jos niitäkään, mutta siis niinku pikkuhiljaa. Sitten sä saat ehkä vähän pidempiä keikkoja, saat tehdä 10 minuuttia. Ja sitten jos oot hyvä kympissä, niin pääset tekemään 15-minuuttisia keikkoja. Ja 15 on ehkä se open mic-koomikon, eli aloittelevan koomikon huippu. Ja sitten siitä, jos pääsee 20, niin sitten sä pääset tavallaan ehkä mahdollisesti maksullisille keikoille. Ja mä muistan, kun mä tein 15, mulla oli todella kova 15-minuuttinen setti. Ja mä muistan, mä esiinnyin jossain open mic-spotissa just ennen illan pääesiintyjää. Ja tykitin sen niin kuin se 15 minuuttia niin sanotusti tapoin, niin kuin alatermistöllä sanotaan, tapoin yleisön nauruun. Ja sitten mun jälkeen tuli ammattikoomikko, joka notkahti niin kuin sen takia, että mä olin ollut aika hyvä siinä. Niin silloin mä ehkä ajattelin, että hei,
että mähän pärjään noille. Mm. Mä en nyt muista, milloin tämä oli. Mm. Mm. Ja kuka se oli? Jolla notka. Kyllä mä tiedän, kenellä notkahti, mutta en mä kerro sitä. Tämä nyt kiinnostaa tässä kaikista eniten. Ei puhuta siitä. Ei, no voimassa, siis Kämäräisen Marko, joka on mun hyvä kaveri. No niin. Mut, ja Markolla oli siihen ihan hyvä pointti, että se oli MC:n vika. Joo, niin, eli koska MC ei ottanut sitä tunnelmaa alas, vaan veti niinku suoraan seuraavaan, jolloin niinku tavallaan se eli katkos oli liian suuri. Eli MC:n tehtävä on niinku tasapainottaa hyviä ja huonoja koomikoita silleen, että siinä tulee semmoinen luonteva jatkuma heidän välillä. Sanotaan näin, että jos joku niinku tappaa nauruun, niin siinä on tosi hankala mennä heti perään lavalle. Eli pitää ottaa pari minuuttia siihen. MC tulee siihen, että hei, ottaa niinku, antaa sen hehkutuksen sille tyypille ja sitten vähän laskee tunnelmaa, heittää pari niinku keskinkertaista vitsiä, ottaa seuraavan sisään, jolloin se pääsee niinku puhtaalta pöydältä. Jos niinku yleisö ei ole saanut niinku pitää siitä tyypistä vielä, niinku, siinä on vähän sellainen jälkipoltto sen keikan jälkeen, että olipa hyvä veto. Ja sitten jos sitä ei niinku käsitellä, niin sitten sen seuraavan komikin tosi vaikea tulla lavalle. Okei. Mä oon nähnyt sut Ölhusissa monta kertaa, sä oot siellä vetänyt nimenomaan MC-roolissa keikkoja, niin toi on just se tehtävä, mikä tavallaan sulla on ollut siellä. Joo. Pitää se asia jotenkin niin kuin hyvänä kokonaisuutena, ettei tuli isoja käppejä koomikoiden välillä. Joo, ja vaikka tulisi Ölhusissa, joka on tällainen niin kuin open mic-klubi tyyppinen, että siellä on paljon uusia tekijöitä. Toki siellä on sitten, mä oon onnistunut voittamaan ammattikoomikoiden luottamuksen siinä, että mä saan sinne myös ammattikoomikoita tekee ihan uutta matskua. Niin siellä ehkä se MC-rooli on myös, eikä se mua haittaa. Mun mielestä tollaisella klubilla saakin niin kuin tulla, ja pitääkin. Tämä laji niin kuin elää ja kuolee siitä, että ihmiset kokeilee, epäonnistuu ja sitten onnistuu ja korjaa. Niin siellä ehkä enemmän se, että setit on tarpeeksi lyhyitä, että jos joku kuolee lavalle, niin se ei ole niin paha. Se on vaan 5-7 minuuttia. Ja sitten se MC tavallaan on se turvallinen elementti. Että yleisö tietää, että okei, mitä hätää, se tyyppi tulee kohta tuohon ja sitten otetaan taas seuraava. Että se on niinku yleisön kaveri. Joo, ja nimenomaan siis ottamatta kantaa niinku koomikoiden tasoon Ölhusissa sinänsä, niin monena iltana sinne on lähtenyt just silleen varmana siitä, että ainakin siellä on Jukka Lindström, joka hostaa sen illan. Ja vähintään se on hauska, vaikka kukaan muu ei olisi. Ei siellä ikinä ollut sellaista tilannetta, että joku ei olisi hauska, mutta siellä on myös paljon niitä ensikertalaisia, jotka ei tietenkään ole hauskoja. Ne on ekaa kertaa lavalla, ne kokeilee juttuja. Mm. Osa on ottanut ehkä vähän niin kuin tietoisenkin asenteen, että nyt ei varmasti naureteta yleisöä. Niin, se on hieno asenne. Tässä käyttää enemmän. Kyllä. Mä osoitan tämän Annalle. Kun kirjoitat vitsejä, kun kirjoitat komiikkaa, suunnittelet stand-up-settejä, oletan, että niin kuin paljon testailet omien kavereiden ja tuttujen ja kollegoiden kanssa, että mikä toimii ja mikä ei. Sitten tietenkin varmaan käyt jonkun verran open micissa ja tällaisessa testaamassa, että mikä toimii yleisön edessä. Onko eroja siinä, että kuinka helposti saa ammattikoomikon ja NS-taviksen nauramaan? En mä taviksille kokeile. Niin kuin siis ennen keikkaa. Ei kyllä se niin kuin siis pelkästään koomikkokollegoille. Ja sekin on niin kuin hyvin valittu joukko, että mulla on pari semmoista kaveria, jolle mä voin testata koomikkokaveria. Et en mä, no kyllä mä mun miehelle, se nyt rupeaa olemaan aika kokenut stand-up-katsoja, ainakin kotona, niin sillä mä voin testata. Mutta ei tulisi mieleenkään kyllä niin soittaa kellekään peruskaverille, että hei, kuuntelepa vähän huumoria. mutta sitten taas, jos miettii niin treeniklubilla, niin sehän on ihan hirveetä ne koomikot siellä takarivissä, että niin kuin jotenkin haluaisi treenata sille yleisölle, mutta sitten on hirveä tietoinen, että tuolla noin koomikot nyt katsoo, että no niin, ai sillä on uusia juttuja, no ei ollut kauhean hyviä. Tai siis tämähän on se mun ajatus, ei välttämättä ole sillä tavalla. Mutta niin koomikot tuollaisella open mic-klubilla usein nauraa silloin, kun se menee tosi huonosti. Joo. Niitä alkaa naurattaa se, että ei vitsi, että jos mä olisin tuossa tilanteessa, niin ja sitten siinä on tavallaan sellaista myötätuntoa, ei niin kuin se pahan tahtoista, vaan niin kuin siinä niin kuin alkaa naurattaa se toisen tukala tilanne. Joo, mutta tämän unohtaa silloin, kun on itse siellä lavalla ja kokeilemassa, niin joo, se on. Koska mulla on teille haaste seuraavaksi. Vähän itse asiassa on tyyppinen. Mä annan molemmille 15 sekuntia aikaa. Teidän pitää saada toinen teistä nauramaan. Tässä on kaksi ammattikoomikkoa istumassa. Apua. Tällä laita pitää tunnella. Niin. No niin. Tämähän on. Anna nauraa. Omalle jutulle. Niin. Lasketaanko sitä? Niin. Mutta siis toi on. Se, millä voi niinku myös tehdä hallaa keikalla itselleen, on se, että hei, kohta tulee tosi hauska. Mäpä kerron teille yhden hauskan jutun. Joo. Ja sitten
eli nostat odotuksia ja luot sellaisen niin kuin odotuksen, johon pitää vastata, kun se pitäisi mennä just päinvastoin, että lasket odotuksia ja sitten yllättäen oletkin hauska. Mm. Ja sen takia se, että kerro joku vitsi, niin se ei ole. Okei, mä myönnän, tämä oli halpa temppu. Tämä oli variaatio siitä, että kerro joku vitsi. Eli te lähdet tähän haasteeseen mukaan. Tuo on vähän semmoinen luotaan työntävä haaste, kyllä niin kuin täytyy sanoa, koska mäkin olen semmoinen, mä kuulin tämmöisen termin, kukahan sen sanoi, olisiko se jopa ollut sinä, että matskukoomikko. Että niin kuin tavallaan, että mä oon matskukoomikko, mulla on semmoinen oma juttu, mitä mä puhun siellä klubeilla. En mä välttämättä ole tälleen niin kuin livenä mikä semmoinen. Niin, jotkut turva... Niin kuin huumoritykitys. Aivan. Jotkut on, niin, joillakin on funny bones. Eli ne on tietysti, että koko ajan niin kuin show päällä ja niin kuin tekee tällaista. On niitä, jotka sitten pohdiskelee enemmän himassa, että mitä mä haluan oikeasti kommunikoida ja niin kuin sanoa ja olla sitä kautta hauska. Ja se perinteinen ajatushan koomikosta Suomessa tuntuu olevan se, että pitää olla sellainen niin kuin Pirkka-Pekka Petelius, joka heittäytyy niin kuin jokaiseen tilanteeseen satasella. On niin kuin, se on vaan hauska. Mm-hmm. Kukaan ei pysty määrittelemään, miksi se on onnistuu olemaan hauska. Mm. Ja sitten taas ehkä amerikkalaisessa tällaisessa stand-up-perinteessä on sitten enemmän se sellainen yksinäinen hahmo, joka pohdiskelee ja sitten se tulee lavalle puhumaan ne asiat hauskasti, mutta hän ei niinku hahmona välttämättä ole. Hyvä. Jatketaan Jukka Lindströmin ja Anna Rimpelän kanssa kohta ja puhutaan muun muassa siitä, että millaista komiikkaa sitä nykyään saa tehdä ja millaista ehkä joidenkin mielestä ei. Parhaissa sisällöissä mukana DNA TV. Löydä urheilu ja viihde yhdestä paikasta. Kuuntelet Näköradiota, studiossa Anto Vanhamaailma ja stand-up-koomikot Jukka Lindström ja Anna Rimpelä. Studion tuli viesti, että liittyen Jukka Lindströmin aiemmin kertomaan uransa ensimmäisen stand-up-vitsiin, turvallinen vaihtoehto Turkin matkalle. Hmm. Studion tuli viesti, että eiköhän tuo vitsi revittäisi nykyään palasiksi. Ja seuraavaksi puhutaan just siitä, että miten paljon, tuliko edes ajatelleeksi, että tuokin vitsi voisi olla ongelmallinen nykyään? Nyt siis voisi sitä miettiä, kyllä joo. Kyllä se mulle kalskahti heti niin kuin tuohon, että niin. Nyt toi voisi kuulostaa ihan eriltä. Niin, no mutta myös minä olen nyt 40 parrakas mies. No ei itse nyt niin paljon muuttunut. No joo. Silloin mä oi kuule, mä näytin pikkupojalta silloin. Mm. Mutta aika paljon muuttunut se, että mitä me tavallaan sallitaan komikoille sanoa. Ja mä oon itse huomannut, kun oon katsonut viime vuosina, tai ihan viime kuukausina oikeastaan, esimerkiksi Dave Chappellen ja Chris Rockin uusia settejä, niin huomaa sen, että kuinka katsojana on alati kriittisempi ja varovaisempi. Ja jotenkin vähän se, että tavallaan, että heti kun Dave Chappelle alkaa puhua transsukupuolisista, niin heti mun eka reaktio on se, että älä mene sinne, älä mene tonne, että ei kannata, että tästä tulee jotain ihan hirveätä. Ja tuntuu, että tota ei ole ollut vielä pari vuotta sitten. Mua kiinnostaa hirveästi, että niin kuin, miten te koomikoina, jotka esiinnytte säännöllisesti lavoilla ihmisten edessä, niin onko teille alkanut muodostua sellaisia aiheita tai teemoja tai niin kuin maisemia, mihin ette lähde, Anna? Tämä ei ole niin kuin mitenkään viime vuosina tullut. Siis mulla on aina ollut maisemia, mihin mä en lähde. Enkä mä lähde edelleenkään. Mähän en kerro mitään alapääjuttuja tai mitään. Niin kuin, mä oon aika kiltti ja sisäsiisti koomikko. Mä en niin kuin usko, että mun jutut on hirveästi sellaisia, mitkä nyt on pitänyt jotenkin uudestaan miettiä. Mutta silti kyllä mäkin oon jotenkin varovainen, että esimerkiksi tuolla kun on toi Feminist Comedy Night -korjaamolla, niin mä menin esiintymään sinne, niin kyllä mä luin mun jutut ihan uusin silmin jotenkin, että voinko mä kertoa näitä siellä, voinko mä kertoa siellä niin kuin iloiten, että hei mä pääsin naimisiin, vaikka mä en ole käynyt edes lukiota ja niin kuin tällaisia juttuja, missä niin kuin, mitkä on ikään kuin heteronormatiivisia ja tämmöistä. Mutta mä menin ja ne tykkäs musta kovasti. Ja en mä tiedä, ehkä se on se, että kun vaan pitää ne niin kuin, että tää on mun maailma ja mä en tee yleistyksiä tai mä en loukkaa ketään ihmisryhmiä paitsi itseäni. Niin, niin ehkä tiedostaa sen sitä kautta, että sanotaan, että vaikka kun mä opiskelin Tampereella, niin naistutkimus oli ihan niin kuin tuttuu kauraa. Mä olin 97-2000 jotain. Niin mutta nyt esimerkiksi sanotaan, että tulee tällainen joku Me Too-kampanja, joka niinku tavallaan
äärimmäisen niin kuin, rajun esimerkin kautta lyö sen miesten niin kuin ensinnäkin paskamaisen käytöksen sekä niin kuin valta-aseman väärinkäytön esille. Ja sitten sitä kautta tietenkin se keskustelu menee siihen, että miehillä on yhteiskunnassamme tietynlainen valta-asema. Niin siitä, kun yleisö tulee siitä tietoiseksi, niin koomikon tehtävähän on aistia sitä yhteiskunnallista, vähän sitä ilmapiiriä. Ja tavallaan vähän pelata niillä jännitteillä, joita se synnyttää, tai niillä tietoisuudella. Jolloin sanotaan, että näin, että tässä ajassa niin se, että keski-ikäinen mies puhumassa siitä, kuinka tyhmä hänen vaimonsa on, niin ei ole enää niin hauskaa, kun se oli vuonna 2002. Joo, ei. Ei se kyllä ollut silloinkaan. Niin, ei, mutta sanotaanko, että yleisö nauroi sille kyllä, silloin. Ikävä kyllä. Joo. Mutta nyt tavallaan se, siitä on tullut se, ihmiset, mikä on hyvä asia, että ihmiset tiedostaa. Mutta sitten mä katsoin kanssa sen Chappellin 2 spessua Netflixistä. Nämä tuoreimmat, ja sen, itse asiassa sen edellisenkin. Niin sit, siinähän hän nimenomaan, okei, Dave Chappelle on ehkä niin kuin harvo, joka voi tehdä sen. Niin kuin tavallaan, että riittää niin kuin kantti ja kokemus. Ja se meni niin kuin alueelle, mutta sehän nimenomaan tavallaan kuuluukin olla koomikon tehtävä, että se vähän niin kuin, tai ton kaltaisten koomikkojen tehtävä, että ne menee ja pelaa sillä niin kuin kiusallisuuden ja sitten, että meneekö se jonkun rajan yli. Nyt se meni kyllä rajan yli. Ei. Koska siis ehkä niin kuin stand-up livenä nimenomaan myös perustuu siihen, että sä voit rikkoa jotain niin kuin anteeksi antamatonta sääntöä, pointata sen, että yle, aha, nyt te tajusitte, että mä tein tämän, ja sitten tietoisesti reivata se takaisin, pelastaa se tilanne ja näin poispäin. Mutta kun puhutaan tallenteista tai puhutaan vaikka twiiteistä tai Facebook-keskusteluista tai mistä tahansa, niin siinä on vähän se, että se yleisö ei ole enää sunkaan samassa huoneessa. Ja sitten se muuttuu paljon vaikeammaksi. Tulkinnat moninkertaistuu ja niin poispäin. Niin kuin tuntuu, että tavallaan jossain määrin karkeasti stand-up-yleisöt on jakautunut kahtia, että on se yksi yleisö, joka on tottunut katsomaan stand-upia, käy paikan päällä katsomassa, katsoo koko setin ja nauraa sille, nauraa Dave Chappellen vähän loukkaavillekin vitseille, koska Chappelle onnistuu perustelemaan sen, että mua kannattaa kuunnella ja seurata, ja niin kuin me kaikki tiedetään, että tässä on nyt jonkunlainen hahmo, jonkinlainen niin kuin ääriversio itsestäni, joka puhuu, että tätä ei kansi ottaa niin todesta kaikkea, mitä on sanonut. Mutta sitten on se toinen yleisö, joka saattaa katsoa tallenteja, saattaa tulla yksittäiselle keikalle, jopa paikan päälle. Saattaa katsoa 2 minuutin tai minuutin pienen klipin. Ja sit vaan niin kuin loukkaantuu siitä, että lavalla sanotaan jotain sortavaa tai jotain epäsoveliasta. Crashing-sarjan 2. kaudella on semmoinen kohtaus, jossa Bill Burr on lavalla ja sitten se kertoo tällaisen abortin vastaisen vitsin, ja se on niinku, siinä kontekstissa se on hyvin hauskaa, mutta sitten siitä on irrotettu Instagramiin sellainen minuutin mittainen klippi, ja sitten Bill Burr on seuraavana aamuna jokaisen feministisen blogin sivuilla sille, että tämä ihminen vastustaa aborttia. Ja toi on niinku se riski, mikä koomikolla nykyään on. Niinku palautuu siihen, että sun läpät irrotetaan kontekstista. Joo. Palvelemaan ehkä jotain muuta. Anna Rimpelä, sä vedät All Female Panelia Helsingin Manalassa joka kuukausi Ida Grönlundin, Kaisa Pylkkäsen, Eeva Vekin ja Saana Peltolan kanssa. Kuinka erilaista teidän yleisö siellä on verrattuna, tai voiko jotenkin verrata niin kuin sitten TAVIS-yleisöön, jossa ehkä oletettavasti on vähän jotenkin tavallisempaa yleisöä? Joo. Siis mä luulen, että teatterissa ja stand-up-klubilla siis suurin osahan on naisia. Niin meidän yleisö... Ei suurin osa, mutta enemmistö ehkä. Ai siis teidän klubilla? Ei, kun siis yleensä stand-up-klubilla. Okei. No eikö se ole naisvaltaista? Siis yleisö. Yleisö. Niin enemmistö, mutta ei suurin osa. Okei. Hiusten halkomista, mennään enemmistö eteenpäin. Mikä on? Ei, on paljon naisia. Paljon naisia, joo. Niin, meidän klubilla käy sitten vielä enemmän naisia. Se on hauska. Ja sitten musta tuntuu, että siellä käy myös sellaisia, jotka ei välttämättä käy hirveästi muilla klubilla. Että me ollaan löydetty joku ihan uusi asiakasryhmä. Joo, ja sitten pitää mainita vielä tämmöinen asiakasryhmä. Miehet, jotka tulee niiden naisten takia. Musta tää on jännä. Yhdessä vai erikseen?
Tuleeko sinkkumiehiä sinne niin kuin tavallaan, että mä tiedän? No. All female panel esiintyy, täällä on varmasti paljon naisia. Mä en tiedä, mä en tiedä. Okei, teillä on all female panel. Jukka, sä esiinnyt tällä hetkellä all male panelissa noin viikon stand-up. 4 miestä lavalla. Mietittekö etukäteen, että tämä näyttää nyt vähän aikansa vastaiselta? En mä miettinyt sitä, koska he ovat ne stand-up-koomikko-käsikirjoittajat, jotka oli siinä ohjelmassa kirjoittamassa. On meillä naisia siellä tekemässä ja on naisia stand-up-koomikoita ollut myös kirjoittamassa, mutta tämä oli se tiimi, jolla me niinku suurin osa niistä jaksoista kirjoitettiin. Ja sitten tämä itse asiassa mun mielestä on helmetin hyvä tämä congratulations, you have all male, mä en sano female, all male panel, koska se herättää niin kuin miehessä, joka joutuu tällaiseen tavallaan määritelmään, niin se joutuu niin kuin tavallaan hetken aikaa kokemaan häpeää, joka sitten, jos riittää niin kuin malttia ajatella, niin ohjaa hänet ajattelemaan rakenteita. Et esimerkiksi mekin oltiin kerran joskus noin viikon uutisten porukan kanssa jossain juhlimassa, joku otti kuvan, laittoi sen someen, ja siinä kuvassa näkyi vain miehiä, vaikka meitä on myös naisia tuossa porukassa. Ja sitten joku laittoi, congratulations, you have all female panel. Nyt. Kato, se on niin juurtunut nyt tämä niin, all male panel. Ja sitten niin tavallaan mä rupesin miettimään, että ei, kun kyllä meillä on myös siellä naisia, niin kyllä mun pitää korjata tämä. Joo. Ja sitten mä tajusin, että hetkinen, että eihän se nyt, että vaikka olisikin miehiä, niin sitten se pitää miettiä niin, että kun mä lähden tekemään TV-ohjelmaa, jossa mä omalla pärställä mun pitää olla hauskaa, niin mä halusin siihen ne ihmiset, kenen mä luotan, että ne pystyy kirjoittamaan vitsejä. Siinä en miettinyt sukupuolta, mutta se on vaan sattu pam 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 3 miestä. Mistä johtuu, että he olivat miehiä? Koska en miettinyt sitä siinä niin kuin, niin sehän johtuu siitä, että alalle, stand-up-alalle hakeutuu enemmän miehiä kuin naisia. Mistä johtuu, että stand-up-alalle hakeutuu enemmän miehiä kuin naisia? Johtuu siitä, että todennäköisesti koulussa ja kulttuurisesti Suomessa tällainen, sanotaan vaikka luokan välihuutelu ja vitsailu, sallitaan enemmän pojille kuin tytöille. Poikia saadaan jopa niin kuin kannustaa siihen. Jos tyttö on äänekäs, hauska, heittää läppää, niin se on jotenkin outo. Mm. En tiedä. Tämä on se ajatus, mikä mulla tuli siitä. Joo. Ja tavallaan, että tässä kiertuen, mä oon niinku tavallaan selittänyt sen itselleni näin jo aikaisemmin. Että en ollut huolissani siitä. Ja ne, jotka tulee kattoon, niin tulee kattoon. Jos jotain haittaa, että siellä on 4 keski-ikäistä miestä, valkoista keski-ikäistä miestä, niin... No sit voi mennä esimerkiksi All Female Panelia katsomaan. Kyllä. Tai Feminist Comedy Nightia. Mä haluan loppuun vielä kysyä Louis C.K.stä lyhyesti, koska yksi iso syy, miksi mä kutsuin teidät tänne tänään, oli se, että mä oon viimeiset 5 vuotta vaikeillut sen kanssa, että Louis C.K. on yksi mun niin kuin omista niin kuin suurista koomikkoneroista, ja New York Timesin artikkelin myötä hänet tietenkin, niin kuin hänen uransa on tällä haavaa käytännössä ohi, who knows, palaako koska ja missä muodossa. Mä oon hirveästi miettinyt sitä, että CK:stä on vuosia liikkunut huhuja siitä, että hän on käyttäytynyt tällä tavalla. Miksi me tuomitaan hänet vasta, kun nämä jutut kirjoitetaan printtiin? Koska ne tarinat on kiertänyt netissä pitkään. Monet hänen naispuoliset kollegat on puhunut siitä niin kuin suoraan nimellä tai ei suoraan nimellä, että Louis C.K. käyttäytyy tällä tavalla. Ja hän on lavalla täyssika. Miksi me ei ole pointattu sitä aikaisemmin? Se on varmaan joku tämmöinen, kun hän on niin hyvä, niin ei vaan halua uskoa, koska sitten menettää sen. Ja niin kuin nytkin tämä, josta puhuttiinkin vähän aikaisemmin, että voiko niitä katsoa niitä Louis C.K. juttuja. Niin mähän olen nyt tehnyt tämmöisen ratkaisun, että mä katson niitä salaa, mutta mä en puhu siitä. Niin tavallaan, että mä paheksun jopa niin kuin itseäni, että mä katson niitä. Mutta se on niin vaikea. Niin ja että miksi tuomittiin. Mä en seurannut sitä keskustelua. Jossain pöydässä tuli, niin kuin, että hei, että tällainen huhu nyt kiertää. Ja tietenkin Suomi-piirit ihan erillään Amerikasta. Ja sitten ehkä mulla oli siis se toimittajan näkemys, että jos sä voit kirjoittaa sen lehteen, jos sä oot varmis lähteä oikeuteen, jos se toinen nostaa kunnianloukkaussyytteen. Siihen saakka kaikki on jo huhuja, on pelkkiä huhuja. Mutta sitten tavallaan se, että Louis C.K. nyt jälkikäteen, se on helppo katsoa, että hei, että työstikö hän siellä lavalla siinä materiaalissaan sitä omaa perversiotaan, että pitää päästä naisten edessä runkkaamaan. Nythän ne jutut näyttäytyy siltä, että ihan kuin hänellä olisi ollut vähän niin kuin syyllinen olo tai jotenkin, että hän niin kuin käsittelee sitä omaa juttuaan. Mutta sitten toisaalta Louis C.K. oli taitava koomikko, joka
sai monet tykkäämään hänestä. Ja useinhan komikassa on kyse siitä, että puhutaan tabuista, jopa niin kuin perversioista, niistä ihmismielen synkistä puolista. En tarkoita nyt pelkkää seksuaalisuutta tai mitään tällaista niin kuin ahdisteluhommaa, mutta ihmiset tavallaan haluaa turvallisissa olosuhteissa kuulla asioita, joita ei ehkä ihan uskalta sanoa kadulla tai sosiaalisessa tilanteessa ääneen. Kyllä. Meidän täytyy lopettaa. Kiitos Anna Rimpelä. Kiitos Jukka Lindström. Anna voi nähdä TTT-klubilla All Female -panelissa tänään Tampereella ja Vernissassa Vantaalla 16. päivä maaliskuuta. Kyllä. Ja, All Male -panelin voi nähdä tänään. All Male -panel tänään tuossa naapurissa noin viikon stand-up, ja te lähetitte Jyväskylän, Tampereelle, Kuopioon, Ouluun, tällaisiin paikkoihin. Kiitos molemmille. Kiitos.